Peetolla oli kokistölkki, koska hän oli kuskina. Niin kokistölkki ja meni sinne apinalle siihen häkin luokse lirkuttelemaan huvikseen tällä vaan, että terve, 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 terve. Niin apina tuli tarpeeksi lähelle ja nappasi sen kokistölkin Reetolta ja joi sen nahmaan sen kokiksi. Mä sanoin samaan, että se on harvoja apinoita, jotka on ryypännyt Reetun kanssa.